Matti Nykänen on henkilö, josta monella on varmasti vahvat mielipiteet. Autokanavaan Matti soveltuu hyvin tutustuttuaan ralliautolun salaisuuksiin Hannu Mikkolan opastuksella. Keskisuomalainen metsä raikaa, kun Mazda-talli tekee testejään Jyväskylän suurajoja varten. Mukana on yllätysvieras, mäenlaskun moninkertainen maailmanmestari ja olympiavoittaja Matti Nykänen istuu Hannu Mikkolan ohjaamassa testiautossa. Se on elämys pojalle. No niin, ensimmäinen pätkä tulee takana. Kun koneetkin on sammutettu, niin kuulemme vähän toisiamme. Miltä se tuntuu? Mahtavalta. Ja vauhtia oli riittävästi. Joo, tää on mulla. Kyllä. Ja tästä se todella alkoi. Hannu Mikkolan opastuksella valmistauduttiin Mänttäralliin, jossa tarvittiin hiukan kokeneen kuljettajan oppia paperisodan hoitamisessa. Aika on tuossa 11.56, eikö totta? Ilman sekuntia 20 lisää. Se menee seuraavan puolelle, että se on 12.16. Meillä on ihanne saapumisaika. He merkitsee 12.16 tuohon. Erotus on normaalisti 3 minuuttia myöhemmin. Mänttäralli keräsi uskomattoman määrän lehtimiehiä paikalle. Olihan mäenlaskun maailmanmestari kertomassa, mitä ralliautoa luoda. Se oli tosi upea kokemus ja tykkään siitä. Ja tietenkin se oli varmaan se homma, koska mä tiedän, että Hannu on varmaan jää ja muuta. Et mulla ei niinku mitään pelättävää sikäli ollut siinä, mutta vauhti on tosi kurjaa. Ja näin siirrytään lehdistötilaisuudesta kohti hotellia, jossa vielä suoritetaan viimeiset tarkistukset. Onhan kyseessä mäenlaskijalle ensimmäinen rallikilpailu elämässä. Liekö viimeinen, se jää nähtäväksi. Mutta miltä tuntuu ennen lähtöä? Jännittääkö? Samanlainen juttu niin kuin tuossa. Yleensäkin lähdetään kisailemaan. Semmoinen mahtava tunne. Ja Mäntän torilla oli katsojia vaikka kuinka paljon. Jokainen halusi nähdä kahden maailmanmestarin sijoittumisen samaan autoon. Olihan kyseessä Matille ensimmäinen rallikokemus kautta aikojen, ja Hannu Mikkola puolestaan kaikkien aikojen tunnetuimpana kuljettajana tiedetään niin Suomessa kuin ulkomailla. Hannu Mikkola, Matti Nykänen, kaksi maailmanmestaria valmiina kansalliseen kilpailuun Mänttä-ralliin. Monen mielestä tämä oli pelkkä mainoskikka, mutta tosiasiassa Matti halusi tutustua uuteen lajiin. Kun Matti lopettaa mäenlaskun 1992 olympialaisten jälkeen, on hän ilmoittanut siirtyvänsä ralliautoilun pariin. Siinä sisältöä elämälle, miehelle, joka on rämäpäinen ja tunnetaan tempauksistaan. Mutta ralliautoilu on totista totta ja katsojat kiirehtävät pikataipaleelle. Osa maksaa lippunsa, osa ei. 20 on kallis paukku nähdä kahden maailmanmestarin meno, mutta ojien kauttakin selvitään pikataipaleiden varsille. Muitakin rallin maailmanmestareita kiirehtii paikalle. Tallipäällikkö Salonen tässä, hyvää päivää kaikki. Mä en ole varmaan eläessäni sen jälkeen, kun mä oon itse rupenut ajaa, niin seurannut yhtään kilpailua. Ja nyt tää oli sen verran mielenkiintoinen juttu. Ja tosiaan haluan nähdä, miten tuo auto menee, niin kuin Jyväskylän silmällä pitäenkin. Niin tää on erittäin kiva täällä seuraa päivä. Ensimmäisen pikataipaleen maalissa on tunnelmaa ja makkarat tekevät kauppansa. Tytöt tietenkin haluavat nähdä Matti Nykäsen, suosikin, jonka paikallaolosta ei ole vielä varmuutta. Tunnetaanhan mies katoamistempuistaan. Miten meni ensimmäinen pätkä? No mun mielestä alkoi ajettiin vähän varmasti, mutta kyllä tuo loppu rupesi tulee ihan... Oliko jännää? Kyllä tää on kiva. Kiva. Onko aikataulu kovin tiukka? Ei ole tiukka. Selvä. Sä oot laskenut ajat ihan niin kuin pitää.
Ihan niin kuin pitää. No niin. Ja Matti Nykänen osasi luotsata Hannu Mikkolan maaliin saakka kunnialla. Ja mikä parasta, Hannu Mikkola ajoi sellaista vauhtia, että jokaiselle pikataipaleelle tuli pohja-aika. Näin Matti todella pääsi rallin makuun, sellaiseen makuun, joka voittajalle kuuluukin. Ja viimeisen pikataipaleen maalissa oli aika huokaista helpotuksesta. Mazda oli toiminut suunnilleen hyvin ja voitto tuli runsaan minuutin erolla muihin kilpailijoihin. Ja olihan mukana todella myös muita huippukuljettajia, ettei kyseessä ollut mikään leikkimielinen testi, vaan todellinen ralliautoilutapahtuma. No niin, kisa on ohi. Onko pärjätty hyvin? No toivotaan ainakin. Ei mitään ongelmia? Tuolla toiseksi viimeisellä meni bensapumppu, mutta siinä ei hävitty kuin joku sekunti, kun mä löysin vian ja panin toisen päälle. Antoiko tämä jotain viitteitä tulevasta Jyväskylän suurajosta? No kyllä se sen viitteen antoi, että joustuksesta mä oon oikein tyytyväinen. Riittääkö auton suorituskyky? Jaa, se saadaan nähdä sitten. Mä oon vähän skeptinen, ei me saada niin paljon tehoa tästä kuin pitäisi saada. Ja sitten onkin kartanlukijan vuoro tehdä yhteenvetotapahtumista. Tää on kovaa urheilua sanotaan, että tässä vaatii... Tää vaatii kovaa fyysisen kunnon ensinnäkin, että pystyy ajamaan sitä vauhtia loppuun, mitä me Hannun kanssa mentiin äsken. Tietenkin on harrastelijasarjat erikseen, mutta tällä tasolla niin kyllä pitää niinku fyysinen kunto olla kovaa. Tää on urheilua, tosi kovaa. Kyllä jokaisen tavallisen epäilijän kannattaisi lähteä tällaisen huippukuljettajan kyytiin, niin kyllä ne käsitykset muuttuu aivan, niin nekin mulla, että enää ei tarvii lähteä varmaankaan leikkimään tonne. Ja sinä harrastat mäkihyppyä vielä kuinka pitkälle? Vielä 3 vuotta, jos ei tää nyt lopullisesti vedä sinältä mukaan. Onko se pelko olemassa? Ainahan se pelko on olemassa, varsinkin tällaiseen vauhtilajiin nyt on päässyt sisälle. Kumpi vaatii enemmän rohkeutta mielestä, se autourheilu vai mäenlasku? Voiko niitä verrata edes toisiinsa? Kyllä. Sellainen henkinen rohkeuskantti, niin kummassakin vaaditaan sitä. Mä vaan sanon, että jokainen ajaa autoa, mutta kuka tahansa ei hyppää lentomäestä.